Linkin tekeminen Vysivyg-alueessa. Tässä videossa näytetään, kuinka tehdään eri linkkityyppejä Innovize CMS-julkaisujärjestelmällä. Ensimmäisenä tehdään sivuston sisäinen linkki. Valikosta painetaan Sivut. Sivukartasta valitaan sivu, jonka sisälle linkki tehdään. Editorissa maalataan teksti, josta halutaan tehdä linkki. Valikosta painetaan Lisää linkki, muokkaa linkkiä. Linkkityypiksi valitaan sivuston sisäinen linkki. Sivusto, jolla linkitettäväksi haluttu sivu sijaitsee, valitaan tästä vetovalikosta. Linkitettäväksi haluttu sivu valitaan tästä vetovalikosta. Valinnat pitää hyväksyä. Muutokset pitää muistaa tallentaa. Linkkiä pääsee kokeilemaan painamalla Avaa sivu uuteen ikkunaan. Seuraavaksi näytetään, kuinka luodaan linkki ulkoiseen osoitteeseen. Teksti, josta halutaan tehdä linkki, maalataan hiirellä. Valikosta painetaan Lisää linkki, muokkaa linkkiä. Vetovalikosta valitaan Osoite tai tiedosto. Linkin osoite kirjoitetaan tälle riville. Linkki voi johtaa esimerkiksi toiselle www-sivustolle tai muualla olevaan tiedostoon. Linkin osoitteen pitää olla täydellisessä muodossa. Alussa pitää olla esimerkiksi hypertekstin siirtoprotokolla. Valinnat pitää hyväksyä. Muutokset pitää muistaa tallentaa. Linkkiä pääsee kokeilemaan painamalla Avaa sivu uuteen ikkunaan. Seuraavaksi näytetään, kuinka luodaan linkki järjestelmässä sijaitsevaan tiedostoon. Teksti, josta halutaan tehdä linkki, maalataan hiirellä. Valikosta painetaan Lisää linkki, muokkaa linkkiä. Vetovalikosta valitaan Osoite tai tiedosto. Linkitettäväksi haluttu tiedosto etsitään painamalla Valitse tai siirrä tiedosto. Tiedosto valitaan klikkaamalla sen nimeä. Valinnat pitää hyväksyä. Muutokset pitää muistaa tallentaa. Linkkiä pääsee kokeilemaan painamalla
Avaa sivu uuteen ikkunaan. Lisää tietoa kotisivuillamme.